Yrjänän esitys kertoo sen, miksi lääkärit on kiinnostuneita vammojen ehkäisystä. Et kun noita tekee päivät pitkät ja vuosien saatossa, niin sitä alkaa motivoitumaan. Täytyisi varmaan ennaltaehkäistä näitä juttuja. Ja näin mulle itsellekin on käynyt, kun aikoinaan olin Haltanpään sairaalassa ortopedian osastolla ja huomasin, että meillä sattuu nuorille henkilöille tosi paljon vakavia vammoja ja johtaa pysyviin ongelmiin, ja tuli semmoinen olo, että näille täytyisi tehdä jotain, ettei näitä tulisi. Ja sen takia olen itse työskennellyt nyt sitten oman uran aika pitkälle näiden vammojen ehkäisyn puolella. Ja hieman alkuun siitä vähän pohdintaa, että voitte itsekin vähän pohtia sitä, että minkälaisia liikuntavammoja meidän kannattaisi ehkäistä. Jos ajatellaan, että tässä tapahtuman todennäköisyys lisääntyy x-akselilla niin, että täällä on vamma, joka on hyvin todennäköinen liikkujalle, esimerkkinä hiertymä. Varmasti jokainen liikkuja saa hiertymän jossain vaiheessa. Ja sitten jos katsotaan y-akselia, että tapahtuman vakavuutta, ja se nousee tänne ylöspäin, ja pahimmillaan voi sattua sydänperäinen äkkikuolema liikkujalle. Ja kun me sitten katsotaan näitä yleisiä vammoja, mitä liikunnassa sattuu, ruhjeet, nilkan nyrjähdykset, lihasrevähdykset, ne ei ole vielä kamalan vakavia ja niistä toipuu kyllä aika nätisti ja nopeasti. Mutta sitten kun mennään eteenpäin, niin meillä alkaa tulla vähän vakavampia kolhuja. Itse asiassa aika yleisiäkin eturistiriiden vammat tytöillä, varsin yleisiä. Joku joukkueen lajin tyttö, niin 5% saattaa mennä joukkueesta, niin eturistiriiden poikki vuosittain. Jos 10 vuotta harrastaa, niin puolelta joukkueelta on eturistiriiden jo poikki. Sama juttu pojilla päävammojen osalta. Tässä on vähän eroa, että pojilla ei mene niin paljon eturistiriiteitä ja tytöillä taas ei tule niin paljon päävammoja. Selän rastusmurtumat on aika lailla yhtä yleisiä tytöillä ja pojilla. Ja sitä tilastoinnista kun katsotaan, niin nämä itse asiassa on semmoisia vammoja, jotka ei rekisteröidy nyt tällä hetkellä mihinkään, koska nämä hoidetaan pääsääntöisesti polikliinisesti, eli ei sairaalahoitoon yleensä johda. Nämä on lieviä, hyvin lieviä aivovammoja, aivotärähdyksiä nämä päävammat, mutta johtaa monesti niin kuin pitkäkestoisiin ongelmiin ja keskittymisongelmiin ja näkövaivoihin, ja sen takia niiden ehkäisy on niin kuin tärkeä asia. Ja jos ajatellaan, että mihin meidän yhteiskunnassa kannattaisi panostaa, niin tietenkin nämä vakavat ja yleiset vammat on se ryhmä. Ja jos kustannusvaikuttavuutta ajatellaan, niin se kustannusvaikuttavin alue on täällä, missä on aika todennäköisiä vammoja ja sitten ne on vielä varsin vakavia, niin tänne tietenkin meidän kannattaisi panostaa niitä paukkuja. Mutta toki samalla meidän kannattaa kyllä niin kuin miettiä, että et myös niitä harvinaisempia vakavia vammoja liikunnassa meidän kannattaa pyrkiä ehkäisemään. Tietenkin jokainen omalta osaltaan pystyy torjumaan hiertymiä ja urheiluseurat, koulut pystyy ehkäisemään myös näitä lievempiä vammoja, mutta ne seuraamukset ei tosiaan niissä ole ihan niin hankalia. Ja sitten kun me lähdetään tätä vammojen ehkäisyä toteuttamaan, niin tässä on kuvattu vähän sitä prosessia, miten meidän kannattaisi edetä. Kaikessa ennaltaehkäisyssä meidän täytyisi ensin tehdä epidemiologista seurantaa, että me tiedettäisiin, mitkä on niitä yleisiä, mitkä on niitä vakavia vammoja. Liikunnan osalta meillä ei ole kattavaa niin kuin monitorointijärjestelmää. Meillä on muutama yksittäinen aineisto, esimerkkinä tämä WHO:n koululaistutkimus, missä olemme katsoneet 5000 otoksessa, miten siellä sattuu liikuntavammoja. Nämä on 11-15-vuotiaita suomalaisia, eli siellä on 5-, 7- ja 9-luokkalaisia mukana. Urheiluseurassa liikunnassa noin puolet kertoo loukkaantuneensa, pojat vähän enemmän kuin tytöt. Koululiikunnassa 1/5 ja sitten muu vapaa-aikana tämmöinen kolmannes, ja siellä myöskin pojilla taas vähän enemmän kolhuja kuin tytöillä. Ja jos katsotaan tätä liitututkimusta, 2014 tämä sininen palkki ja nyt sitten 2016, niin vähän lisääntymässä on nämä vammat. Saattaa selittyä siitä, että nyt on tämä kärkihanke opetushallituksen suunnasta, että lisätään vähän koululiikuntaa, niin se saattaa, että se on nyt vähän lisännyt liikuntavammoja. Samanaikaisesti ollaan kyllä vammojakin ehkäistytään terve koululaishankkeen avulla yhteistyössä liikkuvan koulun kanssa, mutta ehkä vähän joudutaan lisäämään vielä sinne
paukkuja sen ennaltaehkäisyn puolelle. On maita, missä on kattava rekisteröintijärjestelmä liikuntavammoista. Australia, Victoria, osavaltio on tämmöinen. Siellä on 5 miljoonaa väkeä niin kuin Suomessakin, että se vastaa ihan Suomen väkilukuun. Ja jos siellä katsoo, miten on vammat lisääntynyt, kun siellä on 100-prosenttinen kattavuus myös liikuntalajeista vuodesta 2004-2010, niin siellä liikenteessä tapahtuvat loukkaantumiset vähentyivät tuommoinen 26%, ja samana aikana liikuntavammat lisääntyivät 29%. Eli oli tuommoinen niin kuin 10 000 luokkaa 5 vuotta sitten. Ja sitten jos katsoo tätä Australian aineistoa, miten tämä nyt sitten aiheuttaa yhteiskunnalle kuormitusta, niin tässä on kuvattu liikunta versus liikennetapaturmien niin kuin kuormittaminen. Tämä ykkönen suhdetaso on sitä, että on niin kuin sama riski, sama suhde liikunnassa ja liikenteessä. Nähdään, että liikuntatapaturmia on sairaaloissa noin 5-kertainen määrä. Ja sitten tämä YLD, eli years lived in disability, eli menetetyt toimintakykyiset vuodet, niin ne on liikunnassa itse asiassa 3-kertaiset liikenteeseen verrattuna. Tässä ei ole mukana kuolemat, että tämä on niin kuin toimintakykymittari. Vuodepäiviä liikunnasta noin 2-kertainen määrä ja kuluja 2,5-kertainen määrä. Eli jos meillä on kattava rekisteröinti näille polvivammoille, päävammoille, selkärasitusmurtumille, niin silloin me nähdään se kokonaiskulu, mitä liikunnassa tulee, ja se näkyy nimenomaan täällä toimintakyvyn heikentymisenä. Nämä nuoria ihmisiä, nämä kulkevat niiden mukana sitten seuraavat 80 vuotta. Ja sitten kun meillä on tieto näistä trendeistä, meidän täytyy sen jälkeen katsoa, että miten nämä vammat sattuu ja miksi ne sattuu. Esimerkiksi nyt kun nämä polven vakavat eturistiset vammat on tytöillä yleisiä, 6-8 kertaa yleisempiä kuin pojilla, niin siihen tiedetään, että tämmöinen polven tämmöinen valkusasento liittyy siihen vammaan. Ja nämä tulee ilman kontaktia. 70% tulee ilman kontaktia tähän urheilijan jalkaan, vaan ne vaan nopea käännös, niin sieltä katkee eturistiside. 30 millisekuntia on se aika, jos hidastuvuus on alle 30 millisekuntia, niin se katkee. Se aiheutuu siitä, että se on liian kova alusta tai liian jäykkä kääntyminen. Me ollaan seurattu sitten, meillä on UKK:lla tämmöinen 3D-liikeanalyysi laboratorio ollut siellä meidän salissa. Ja me ollaan mitattu siellä esimerkiksi nyt tämmöisellä testillä, missä urheilija hyppää tämmöiseltä 30 sentin korokkeelta voimalevyille. Ja sitten siellä on 8 high-speed-kameraa ympärillä. Me saadaan kolmiulotteinen kuva, kun hän hyppää tuohon alustalle ja ponnistaa ylös. Niin me nähdään puolieroja. Tässä esimerkiksi näkee, että oikea polvi painuu vähän sinne valkukseen, mikä tiedetään, että on riskitekijä noille vammoille. Ja jos katsotaan näitä voimia, mitä sinne tulee, niin nähdään, että täällä oikealla on isompi valkusvoima ja ulkokiertovoima, mitkä tiedetään, että tämä tyttö on niin kuin riskissä saada eturistisiden vamma noin teoreettisesti. Sitten me ollaan seurattu näitä urheilijoita 3 vuotta, niin merkittävin asia, mitä me 3 vuoden aikana huomattiin näillä urheilijoilla, jotka tuli hypystä alas, niin me huomattiin, että niille tuli eturistisiden vammoja 1,8-kertainen määrä, jotka laskeutui hypystä jäykin jaloin. Eli tämä on ominaisuus, mikä me voidaan opettaa sit urheilijoille, että kun tulet hypystä alas esimerkiksi koripallossa, niin jousta vähän polvista, että se 30 millisekuntia ylittyy. Ja jos on jäykkä alusta, ettei ole joustoparketti, mitä nykyään paljon näkee, niin siellä pieni jousto polvista, niin ne tytöt säästyy näiltä loppuelämän kiusaavilta polvivammoilta. Ja toinen on sitten se, että kun tulee nopea käännös, niin siinä sama juttu, pieni jousto. Me pystytään valmentamaan ja opettamaan sitten tekemään näitä asioita. Selän osalta tiedetään ihan sama juttu, sielläkin mekanismit tunnetaan aika hyvin tällä hetkellä, että miksi nämä nikaman takakaaret murtuu ja sitten nämä pedikkelit, miksi ne murtuu. Meillä on aika hyvä kuva siitä, että mitä siellä tapahtuu. Takaosan kuormitus lisääntyy, lantion asennot on vähän kallistunut, siellä ei pidä ihan tämä kehon keskivartalo, ei pidä, että tämä kallistelee tämä lantio vähän puolelta toiselle ja nitkuttaa sitä selkää sitten poikki sieltä vähitellen.
Ja siitä meillä alkaa olla myöskin hyvä näyttö, että lähdetään vahvistamaan sieltä sitä voimakeskusta, niin me voidaan välttää nämä. Saattaa olla urheilujoukkueita, että on puolelta jääkiekkopojista on selkä murtunut. Ja ne on todella hankalia sitten niin kuin pitkässä juoksussa. Sitten kun ollaan saatu tarpeeksi tietoa vähän näistä mekanismeista, niin sitten mennään näihin interventioihin, parhaimmillaan näihin RCT-tutkimuksiin. Aina RCT-tutkimusta ei voida tehdä eikä kannatakaan tehdä. Esimerkiksi näistä ulkoisista suojaimista tämmöiset kohorttitutkimukset on järkeviä, koska ei meidän kannata satunnaistaa nuoria pitämään kypärää tai olemaan ilman kypärää, koska me voidaan kohorteista katsoa se aika luotettavasti, eikä tule sitten eettisiä ongelmia. Nämä kaikki ulkoiset suojaimet toimii aika hyvin vakavissa vammoissa. Päävammoja, aivotärähdyksiä kypärä ei estä. Se täytyy muistaa, että kypärä ei estä aivotärähdyksiä, eli tämmöisiä hyvin lieviä aivovammoja. Sen takia esimerkiksi nyrkkeilyssä ihmettelen, miksi käytetään kypärää, koska sehän vaan lisää näitä kiertovammoja. Mä luulen, että se kannattaisi poistaa se kypärä kokonaan nyrkkeilystä. Sitten jos me katsotaan ihan perinteistä tämmöistä, niin kun ajatellaan, että monet sanoo, että täytyy vähän lämmitellä ja venytellä ennen liikuntaa, että vältetään niitä vammoja. Itse asiassa kun katsotaan RCT-tutkimuksia, niin tämmöinen perinteinen venyttely, lämmittely, niin ei se estä liikuntavammoja. Tämä on se yleinen oletus, että täytyy vähän venytellä. Se ei estä loukkaantumisia. Venyttely ei estä liikuntavammoja. Jopa saattaa lisätä niitä, koska sieltä menee asentotunto siitä lihaksesta ja jänteestä. Jos katsotaan sitten RCT-tutkimuksia, niin kun tämä urheilijalämmittely, loppuverryttely tehdään laadukkaasti, että siellä on niin kuin mietitty ne osa-alueet, mitä tarvii kehittää, niin 45% vähentyy nämä alaraajan, esimerkiksi polven nilkan vammat. Ja tämmöinen tehokas harjoittelu yleensä pitää sisällään juoksuverryttelyä, kehohallinta, tasapainoharjoittelua, hyppelyharjoittelua ja sitten aktivoivaa lihasvoimaharjoittelua. Nämä ominaisuudet niissä yleensä löytyy ja sitten niissä kiinnitetään huomiota siihen suoritustekniikkaan. Et siellä valmentaja antaa palautetta, että hei, että sun selän asento pettää, että se pyörähtää, että pitää neutraali asento siellä selässä, tai että sun polvi lähtee taipuun sisään, että ruvetaan vähän treenaamaan noita lonkan loitontajia, ulkokiertäjiä, ettei se tuu se sisään taipuminen. No. Sitten kun meillä on tutkittu tieto, meillä on näyttö tehosta, parhaimmillaan kustannusvaikuttavuudesta, niin sitten me voidaan mennä kentälle. Tämä on se kaikista kallein vaihe ja työläin vaihe, että me saadaan tämä tieto sitten sinne kentälle näille nuorille. Ja siihen tarvitaan sitten monen tahon apua. Meillä on tämä liikuntavammojen valtakunnallinen ehkäisyohjelma ollut käynnissä vuodesta 2006. Terve urheilija on ohjattu sinne urheilumaailmaan. Terve koululainen peruskouluihin ja Smart Moves nyt viimeisenä tullut ammattikouluihin. Eli sinne me saadaan tätä tietoa. Ja nimenomaan, kun ajattelee tätä meidän tiedon vientiä sinne urheilijoille, niin siellä on opettajat on ihan ratkaisevassa roolissa, että me saadaan nämä sinne hyvin kattavasti meidän lapsille ja nuorille. Sitten urheiluseurat on tietenkin tärkeä Suomessa. Meillä on edelleen nuorista 50% urheiluseurassa jossain vaiheessa. Siellä niiden valmentajat, ohjaajat on tärkeässä roolissa. Samoin meidän fysioterapeutit, lääkärit, kaikki, jotka törmää sit näihin urheilijoihin, niin kuin teillekin tulee sinne näitä loukkaantuneita nuoria, niin sieltä löytyy niitä ominaisuuksia, jotka ennustaa myös niitä tulevaisuuden ongelmia. Niin näihin pitäisi niin kuin puuttua heti, että me saataisiin jatkossa nämä vammat sitten vältettyä. Meillä on tässä toimeenpanossa apuna tämä Terve urheilija-sivusto. Sieltä löytyy paljon materiaalia vammojen ehkäisystä. Siellä on myös YouTubessa on Terve urheilija-kanava. Terve urheilijasta on myös mobiilisovellus. Voitte ladata sen App Storesta tai Google Playsta. Sieltä löytyy nämä harjoitusliikkeet, mitä näissä tehokkaissa vammoja ehkäisevissä tutkimuksissa on käytetty. Eli voitte katsoa sieltä niin Terve urheilija lataatte. Lataatte, niin te voitte katsoa nuo alkulämmittelyliikkeet sieltä. Tämä on tehty tuon Sport Connectin alle. Se alkuun herjaa, että ette ole maksanut tästä, mutta nämä terveurheilija-osiat on maksuttomia. Kun se kysyy, että ette ole maksanut, niin menee siitä vaan ohi, niin siitä pääsee läpi. Ne on kaikille maksuttomia.
Terve koululaispuolella on taas hurjasti materiaalia sinne peruskoulumaailmaan. Siellä on hyviä tämmöisiä animaatioita, mitkä on niin nuorille tosi informatiivisia. Yksi vähän semmoisia hauskoja animaatioita, mitä näistä sattumuksista vapaa-ajalla liikunnassa. Ja sitten siellä on niin valmiita materiaaleja, mitä opettaja voi teettää siellä koulussa näille nuorille. Ihan valmiita, ettei tarvitse opettajan itse käyttää eforttia siihen hommaan. Sieltä löytyy myös muita alueita kuin nämä vammat, että sieltä löytyy aktiivisuudesta ja ravitsemuksesta ja istumisesta. Että ravitsemus on tosi olennainen osa myös vammojen ehkäisyä. Että jos olet vähän huonosti syönyt, vähän huonosti nukkunut, niin olet aika isossa riskissä loukkaantua. Sä et ole ihan niin valveilla ja hereillä silloin, kun sä lähdet liikkumaan. Ja sitten viimeisenä vielä tämä pelimaailmat, kun viedään nuorille tätä asiaa, niin Smart Moves-hankkeessa meidän ammattikoululaiset on tehnyt pelejä. Esimerkiksi Spine Blast on ergonomiaa opettava peli. Safety Santassa, siinä autetaan joulupukkiin keräämään turvallisia liikuntavarusteita. Ja siellä on niin kuin erilaisia hauskoja pelejä. Mä olen itsekin näitä pelailuja. Kun mä en pääse näitä tasoja eteenpäin, niin mä annan niitä lapsille kotona. Että pelatkaa vähän eteenpäin, että mäkin pääsen katsomaan, mitä seuraavalla tasolla tapahtuu. Että näitä voi käyttää. Ja nämä varmaan tulevaisuudessa lisääntyy. Mutta tässä lyhyesti liikuntavammojen ehkäisystä.